Aamukahvia. Pakko saa. Ei tästä aamusta tule yhtään mitään. Uusi päivä, uusi känni. Hei! Varo naruja, ne sattuu. Tai sit niissä on jo yhdessä on viinaa. Silleen, että kun sä juot sen, niin sä oot yhtäkkiä jossain vitun mekaa kännissä. Niin kuin minä nyt. Hyvää huomenta, Rummirock! Mä tosin niiaan tänään pois, koska... Niin, mutta ei mitään hätää, Niko pitää teistä hyvää huolta. Mä hyvästä tien, mutta... Sä oot niinku vastuussa. Mä oon vähän ruostessa, mä oon juontanut vähemmän Rummirockia kuin ai siellä. Sä oot vähän... Vittu, mä oon niin kännissä, että mä en tiedä mistä mä puhun. Hyvää huomenta, Prohissa. Mutta hyvä, niin just. Hyvää huomenta, Himos Juhannus. Nyt mennään. Näytään katsoa Antti Tuiskua tai Kaija. Tämä aina sen jälkeen Rantalalla. Nimenomaan. Ota koivu. Ota koivu. Ota koivu. Mitä? Anna puu ja ota koivu. Suvi Terska. Eikö teräsmiska? Te olette hyvissä käsissä, Niko tietää mitä se tekee. Mä haluan luojan tähän toivu. Vittu, nää on niinku elämän voittanut, saatana. Pikkumaidot, mitkä kestää lämpöä. Mitähän tommoseen maitoon on laitettu, kun se kestää vuoden? Siitä on poistettu kaikki terveellinen. Sinä sijanpoika. Ei oo mitään muuta jäänyt kuin väriin. Otatko sä maito? Niin. Aksu hyväksy. Pahvi. Numero. Ei tuo tulkaa pahvi, teki. Uskomaton. Mä istuin tossa, kun mä tein tota helvetin grilliä, niin... Että parasta oli istua tuolla pahvilla. Se on sitten Aksu semmonen homma, että semmonen merimyrsky on menossa. Käännet, että tää päivä unohtuu. Juu, tehdään niin. Tiedätkö, että huomenna ei kun lauantaina uimaa. No huomennakin voi olla uimaa. Huomenna mennään järveen. Joo. Tänään mennään järveen. Huomenna kävellään Nummijärveen, eikä nosta sitä enää ikinä. Torstai-aamu. Vielä näyttää aika hiljaiselta, kello on noin 11. Valehtelisin ehkä. Ei tarvitse tarkastella se sinne päin. Pyytti vielä auki. Ruisherkku taas täällä paikan päällä. Jäätelöä saisi jotain. Ja ei ollutkaan nukkumassa. Sä tarvit vetää syö prinsessa tukkaa. Mulla on tää make-up menossa tässä, kun pitää juontaa dokumenttia tänään. Laitetaan vähän poskipunaa. Sä katot, että jätkät pystyy teleporttaa ja me siivottiin sitten aamulla. Tuuli siivos aamulla, sitten hyvä, kun Tero tulee seuraavana päivänä mönkillä, koska mä aion saastaa. Tero, arvaa mitä, me siivottiin, niin, mutta me sotkettiin uudelleen. Siinä oli vielä Laura vähän hyppää mukana. Ja vähän hyppää istu kyyissä, se kattoo leijaa. Se nauro saa. Mä en oo vieläkään ollut sillä kutesta. Se oli kuin pommi tässä. Mä en oo nyt
Sillä mä sanoinkin, että aivan järkevä. Tuli järkkärit eile ja tarjosi meille roskasäkkiä, se on varmaan sanonut, että viet busseja sinne, että ne vittu siippaa. Yhden jumalalle, kun ei osaa olla siistiä. Mitä sä teet, sä autat sun piidiäs, koska niin. Täytyykin sanoa tänään Terolle, kun näkee tuossa, että ollaan muuten leirissä. Se on vähissä, tarvii uuden. Tahti on tuo hyvä, hei. Yks kulaus, yks olut, ei kun siideri. Kaikki supportii sämpi. Mä tykkään niinku, tää piuhat kiinni, niin moi, mä oon Niko, mä oon Vaksu, mutta mä oon pisempi. Tänään meillä on leirissä mies. Terve! Hyvää päivää teillekin. Mitähän kaikkea se Aksu aina kyselee? Mikä toi sut nummeen tänä vuonna? Varmaan Taurani Jani. No, tänä vuonna itse asiassa mun mutsini osti niinku mulle liput tälle vuodelle. Se on aika pitkä tarina, mutta kuitenkin kiitos äidille, että osti liput tänne. Mikä on tämän vuoden kovin bändi? Oiskohan se sitten Brothers of Metal tai Mugla? Kyllä se on Brothers of Metal. Mikä se olisi se bändi, mikä olisi pitänyt saada tänä vuonna numme? Mä sanoisin Powerwolf. Millä festareilla ne muuten soitti? Tuskassa, joo, okei. Okay. John Smithissä. Ja John Smithissä muuten, joo, se oli toinen. Joo. Sitten on tää mun oma henkilökohtainen kysymys, että minkä väristä viinaa teidän Jani juo? Jani. No en tiedä, mutta minä itse juon enimmäkseen rommia. Oi, oi. Se on joko Captain Morgan tai Krakeni. Aika kova rommi miehiä. Ja Niko, tämmönen kysymys on tänä vuonna. Mikä? Mitä numero merkitsee sinulle, jos on käynyt useamman kuin kerran nummessa? Okei. Okay. Mulla on vielä yksi kysymys. Mitä numero merkitsee sulle, jos olet käynyt useamman kuin yhden vuoden täällä? No, tämä on itse asiassa minun ensimmäinen kerta, mutta tämä merkitsee minulle aivan kaiken. Tämä on aivan loistava festari. Jos ette ole tulleet tänne, niin tulkaa perkele tänne. Ei ole muuta sanottavaa. Kiitos. Sähän oot täällä sitten jumalauta hamaan tappiin asti tämän jälkeen. Ei mitään, jatketaan juomista. No, ainakin tämän vuoden on, mutta täytyy katsoa pääsäkö ensi vuonna, koska on Intissä. Kyllä sieltä nyt sen verran saa saatana lomaa. No toivottavasti pääsen. Sen näkee sitten. Vempaa. Keep on rocking! Vempaa jos ei muut. Ei mitään, jatketaan. Kokeillaan ihan yhteen kohtaan. Nummirok. Auton kiilotus show. Joo, hakee vielä Liina haustoja. Niin mitäs Niko nytten tekee? Nyt pyyhitään. Ei, on sinä vielä laakka. Kyllä se varmaan kolme steppinä lähtis kiiltämään. Nyt vasta rupes lämpeneen taahana. Nyt se taitaa näyttää jo kiiltävän mitään. Jumalauta. Kyllä siihen voisi kokeilla, kun ihan sliikki. Kyllä se rupeaa kiilottua. Joo. Ja kyllä se huomaakin. Joo. Peilaa vähän sen. Nyt se pitää tehdä koko auto, kun se vituttaa, kun se on se yksi läntti. Jaksu on iso kiilotus. Auton kiilotusta Nummessa. On muuten maksettu mainos. Numirokin aavikko, mutta onneksi tämä ei ole kangastus. Ei pidä! Missä mä nähdään? Ei vaan tuonne. Tuolla on ollut vissiin vettä.
täällä on varmaan vähän niinku... Tänäänkin on pääpäivä. Tehdään nyt silleen, että kaikkien viranomaisten suositusten mukaan ottakaa siitä viereisestä tyypistä kiinni. Antakaa todella iso halaus. Ja koska oispa nummi, niin huudetaan vielä, että oispa nummi. Ja nyt se saatana on numero 2022! No niin, kaunis kuulematon soittaa ja otetaan tämmönen yhden miehen päivitys yhdellä kädellä. Katsotaan mitä tässä tulee. Jussi Pimeydestä tällä kertaa äänessä. Aksu on poissa, Niko on todennäköisesti kadonnut tonne juomaan kaljaa, mikä on ihan oikea vaihtoehto tähän päivään. Näin, niin ei ole ihan niin raskasta kantaa tätä kameraa. Niin tossa kaunis kuulematon tosiaan soittaa, aurinko paistaa nummirokissa, kalja on hyvää. Ja niin ei tässä oikeastaan mitään niinku tämmöstä, katsotaan mitä sekoilua tänään tulee vielä, että Jaden porukkaa käytiin jututtamassa tossa, mutta ei siis vielä huumetestiä, ihan vaan moikkaamassa vuosien jälkeen. Ja Aksun päämenoksi ollaan kehitelty vaikka mitä. Katsotaan kuinka paljon me saadaan siihen niin tässä päivän aikana vielä niin kuin lisää. Se voi olla aika isoakin toiminto. Ei vielä kerrota mitä se on, mutta sanotaan näin, että perinteitä kunnioittain, ei mitään pahaa. Mutta tämmönen pieni aurinko paistaa, mitä vittua päivitys. Katsellaan sitten hiukan myöhemmin, mitä kaikkea shittiä me kekkastaan. Mutta Jussi päättää. En ole pimeydessä, olen valossa, mutta olen pimeä. Kiitos ja kuittas. Mulla lehti, mä olin tuolla asuntovaunussa, niin... Nyt se menee. Niin kuin sanottiin tuossa, olikohan se Hobbitissa, joo. Hämärässä tuumia puhuta. No niin, hyvin vittu. Viimeksi kun mä oon juonut tervasnapsia, niin mä oksensin 100 vuotta. Tää on vielä pahempaa. Tää on samaanitervaa. Se on parempaa. Jos mä lähden tästä 3 loikalla tonne aidalle oksentamaan, niin... Niin, se on hyvää viihdettä. Se on oikein hyvää viihdettä. Kokeillaan. Täällä on sisätiloihin muutettu. Tää on vähän törkiää tälleen, mutta onko teillä pökistä? Siinä ei kyllä vittu me vieläkään. Jussi näyttää meille, miten sitä tervaa juu. Tervaa juu, näin. Täällä on kuvausessio käynnissä. Hyi vittu, mä en pystyis tohon. Hyi vittu, mä vihaan tervasnapsia. 15 minuuttia myöhemmin Jussi on kännissä. Tää maistuu ihan tervaleijonalle. Joo. Lauluja soitin yhtiön lahjattomat alkoholistit. Oli hyvä. Hyi vittu, ei ollut. Ootteko täällä monetta vuotta? Tää on mun ensimmäinen. Ensimmäinen. Näin kyllä. Saatana. Taas! Ootko sinäkin neitsy? Niitä on paljon ollut. Niin on, kyllä. Meillähän vesi metsälöitä. Kolmas on tää. Entä teille? 10. 10, jumala. Mutta nyt pitää kysyä häneltä, koska hän on käynyt useamminkin kerran. Mitä nummi merkitsee sinulle? Se merkitsee rauhallisuutta, hyvää menoa, mahtavaa porukkaa ja hyviä bändejä. Ja kun on kauhealta kotoisin, niin aina hyvä meno. Kyllä, siinä. Mikä sai sut tulemaan nummeen? Tuo ekaa kertaa lainaa. Mä oon monta kertaa halunnut tulla tänne, mutta mä en tiedä miksi mä en ikään tullut. Ja nyt mä ajattelin, kun kaikki kaverit tulee, mä tuun mukaan, niin täällä mä nuon. Ei vieläkään kaduta. Oikein. Kyllä. Ei voi lähteä. Terve. Moi.
Teillä on vähän samanlainen tukka RP:n kanssa. Melko lailla. Miten meni? Hyvin. Oikein mukavasti. Suokin kun aina kun näkee, niin tukka vaan kanssa. Niinpä. Mutta parta ei. se kun vetää käkkärälle sitä mukaan, mitä se kasvaa, ja sitä pituutta ei sulla, sulla on sama ongelma kuin mulla saatana, se menee vaan kihaan. Mä tilasin tuota sen, mikä tämä satana Kyrpä Johnsonin parrasuoristimen. Sitten rupes aika lailla venahti kyllä aika lailla sen jälkeen pituus. Kyllä se oli miten munihinnosti saatana. Heti sama. Saman tien poltiin pallikki saman tien silmät. Ja munat oli polovi. Oli. Jumalauta! Samalla nyt ai. Joo. Veri, mutta oli ihme vegotin oli. Oli. Ei kipu ilman nautintoa. Ei. Mutta kipuhan on nautintoa. Mm. No pain, no gain. Ei. Kyllä. Näin se menee. Janillahan oli kanssa se. Joo, en oo kerennyt vielä kokeilla sitä suoristinta. Kiireinen mies. Mullahan kesti ihan saatana kauan, että se lähettivät. Ne oli unohtanut sen kovitun tilauksen, että tää on jo jäänyt tämmösen puolimalliin tänne, että se ei oo niinku lähtenyt, mutta ei oo niinku tuota... Joo. Ne kattoo vaan, että ei kyllä tolle jätkelle lähde. Joo, niin se ei se komennut siitä kuitenkaan. Niin ne kattoo, että tuolla on niinku kikkarat, että tää palaa kuin suoristin saatana. Ei tämä kone pysty tuommoseen käkkärään. Joo ei, sitten lähettää semmosen saatanan pressiin. Pää laittaa jokin sanotaan pääse koneeseen. Nyt suoristo ukko saa. Joo. Tää on mittatilasta. Nyt se on niin suora, että ryhtikin korjaa. Niin, no joo, kyllä. Teillähän toi kerrottiin. Sonja, kerro meille paska vitsi. Paska vitsi. Oli semmonen, että ei tuntunut yhtään, että ajat nummeen. Karviala rupeisi vähän... Mitä vampyyrilespo sanoo toiselle? Sitten kun tulit tuosta noin. Ensi kuussa sama aika. Sitten tuli sinne kotoinen. Itselle kanssa niin se alku oli semmoista, että... Tuo huonompaa en. Kun käyt täällä mukaan, niin tukee, jos muistat vielä. Joo. Ota kiinni sille, että se kamera on siinä. Mulla on teippiä, niin mä en saa tuota kiinni. Voi ei. Tää menee ihan kuin sulla silloin yksi vuosi saa jonoa. Joo, mä just, että mut on dokumentoitu aikaisemminkin Gambinan kanssa. Mut ei tästä kuvaa. Sansa Falkohlil. Niin ei tästä kuvaa kulmasta. Just rupes oikein soimaan tommonen. Kameli. Tarvitaan sitä myöhemmin. Toppuuta, toppuuta. Arvon kollega, olkaa hyvä. Ehto olis viili. No, no, no. Menikö hyttynyt sulle? Aivan hyvä. Tulikohan tästä videosta hyvä? Mä haluun nähdä. No ei se kyllä hyvä. Mutta ei se kyllä paha. No ei se oo paha, mutta ei Lappa se oo kyllä hyvä. Niin. Nyt on naurattu niin, että lopunut me voi olla naavan rinta. Kyllä, ei niin, se joo. Niin voi että on ollut ihanaa olla numerokissa, kun on saanut taas nauraa niin paljon, että itkettää, joo, kun naurattaa niin paljon. Sä oot itkenyt niin paljon, että sulla on tullut vertos. Niin. No, kyllä. Nyt muuten pitää tehdä, kun tässä nyt on höpötelty näin. Mitä nummi merkitsee sinulle? Numerok merkitsee minulle... Todella paljon. Tällä tapaa ystäviä, tällä tapaa sellaisia henkilöitä, joita ei näe kuin Nummirokissa, jotka ovat muun muassa elämäni suola. Täällä saa lisäksi viedä Herran sanaa syntisille, joka on muun muassa maailman paras asia. Ja sama kysymys on teille. Isä William. Mitä Nummirok merkitsee minulle? Niin, mitä Nummirok merkitsee sinulle? Kyllä. Voi hyvä aika. Hauskan pitoa. Naamaan sattuu. Paljon ystäviä. Paljon tuttuja ihmisiä. Ja myöskin semmoisia ihmisiä, joita ei ole välttämättä ikinä nähnyt, mutta niistä tulee sun ystäviä täällä. Yhtäkkiä vaan. Helvetin paljon hyviä muistoja. Ja jos en vielä maininnut, niin hauskanpitoa ehdottomasti. Aivan niinku äärimmäistä hauskuutta. Hei! Hyvää juhannusaaton aattoa!
kykene. Tuu takaisin sitten kun haluat. Ai se menee. Nyt lähdetään ottaa kalja. Ja seuraavaksi, mikä se bändi oli, mikä soitti seuraavaksi? Rotten Christ. Mikä ei ole niin hienoa kuin Nummijärven auringonlasku? Ja kylmä olut. Kyllä täällä ihmisen on hyvä olla. No niin, hyvää päivää. Täällä on Perottin Christ ja mun sai semmosta. Aurinko vittu oivon, tuo järvi on niin nätti. Vaitun naamat. Punkkimetsän läävitse me kuljetaan, punkkeja me jalkoihin näin saadaan vaan. Tulee, että nämä hyttyset vähän vähimmäs. No tätä opinaa saa ainakin. Sossa haivoja. Nom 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 nom. Voi se ku, ei oo maksanut sun pajot. Jumalauta! Kyllä oli pieni. Siitä ei puhuta sen enempää. Pikku pyromaani. Täällä on maksanut. Ja niin nakki imeyty suu. No niin, maksi meni suu. Imeyty suu. Imeyty suu. Se on ihan sama, jos on pieni, vaikka on pieni nakki, niin sekin voi mennä suuhun. Mm. Nakki kun nakki, suuhun. Mutta pienen nakki... Varukka palaa aika iloisesti. Niin. Mutta miettikää sitä, että pieni nakki, kun se menee suuhun, niin se ei tukehu niin helposti kuin iso nakki. Kyllä. Totta. Tukehtuu taas. Savun merkki kylälle. Joo. Kuka lisää viinaa? Perkele. Perkele. Tuo nää pohvitkin on märkiä. Perkele! Nekään ei pala saa. Hyvää vaan. Palaanko risu? Palaan. Jos siellä kaikki hänet taas se savu. Me ollaan palvimiehiä. Se olutlaatikko on tuho. Palvattua olutta. Kyllä se siinä palaa. On saanut mun patoutuminen. Palviolutta. Puhdistamassa tulessa. Maassa sinä tulit ja maaksi sinä menet. Palaajia. Palaajia. Palaa maaksi. Lämmin. Hehe, nistinuotio. Kumminuotio. Mä ihan semmosenaan pistä sitä sinne. Meni joo. Nähdään roskia. Mikä palaa? Santtu palaa. Santtu palaa! Noooooooo! Voi Santtu rauhka! Santtu! No se ketä voi päästä lehtiin. No oli sen sen. Onko meillä mukavaa? Luottakai meillä on mukava. Täällä Nummirokissa on, kun meillä on nuotio ja kalio. Sondols, vohvo ja pomo olut. Mitä? Tää ei oikein ei voi muuta sanoa kuin... Nummina tukkumaan. Hyvä. Ei vielä. Ei vielä. Vaan sunnuntaina vasta.
hyvää kaljaa, itse kullekin juopolle. Sekä isännille ja emännille ja mitä vittua tässä pitikään laulaa, mutta juoka viinaa. Aika hyvin meni mulle. No, tein vieressä sille. Niin, mutta sanat löytyi tolle. Polttaja, mies juotiaana, joutais vankilaan. Meillä on tanssiva kamera. Keulapää. Kenofiitti. Mikä vitun kenofiitti? Se on Hellraiserista. Hellraiserista se. Mut se on. Se on yksi niistä. Hyvää iltaa lapsukaiset. Kello tulee 3, eli hyvin aikaisin tänä aamuna. Eli torstai-illan viimeinen. Hauskaa oli... Nyt on aika nukahtaa ja sammahtaa ja mennä tänne haudan alle. Nähdään huomenna, sekoillaan lisää ja katsotaan mitä tapahtuu. Kiitos, anteeksi ja olemme pahoillamme.